Oho. Siis tässä 400 EX:ssä on se hieno, että tää on oikeasti tällainen niinku kapea vanhan malli. Ja tässä on tosi kompakti tää ajoasema, että jotkut väittää, että toi 60 on vähän laiva. Ehkä se vähän on. Oho. Ei keulita kuitenkaan. Ehkä se on vähän laiva. En mä tiedä. Ui vitsi, tää niinku puoltaa. En mä osaa tällaisella ajaa. Ai vitsi, hienosti, hienosti lyö putkeen. Aika siistii. Tällainen vanha. Väittäisin, että tää on kaasari. En oo enää ihan varma, että mikä vuosimalli tää on. Ei oo ihan niin tykki, mutta tuntuu kyllä äkkiseltä tää tosi paljon kevyemmältä. Tosi paljon kevyemmältä kuin 690. Ja jotenkin tää on niinku... No penkistäkin se huomaa, että 690 penkki on sellainen mukava. Mukava matkapenkki, mutta tässä se ei oo ihan niin mukava. Koitetaan kuota vähän, että keuluiksi sillä. Ilmeisesti se mopo keulii. En mä meinaa pysyä perässäkään. Ai vitsi, täällä ei putkea. Olisiko siellä putki ehkä alkukäyrän inan löysällä tai jotenkin. Kyllä näyttäis mölsiltä toi keuliminen sujuvaan, että mulla siinä on vielä vähän reenattavaa, mutta kyllä se sieltä. Kyllä tällainen vanhan malkin kotari tuntuu se aika pätevältä peliltä. 400, en oo ikinä tällaisella ennen vielä ajanut, eli uusi kokemus. Mut juu, kyllä se aina tuntemattomalla pyörällä pitää vähän varovasti ottaa, ettei käy mitään hassua.